Tällä videolla näytän, miten helposti voit hallita oppilaiden iPadeja luokassasi. Ota itsellesi opettajakäyttöön tarkoitettu iPad. Yleensä jokaisessa koulussa on yksi iPad tarkoitettu opettajalle, loput iPadeista on oppilaille. Opettaja iPadin tausta on usein vihreä ja oppilaiden tausta on yleensä sininen. Etsitään opettajan iPadista tämän näköinen sovellus eli Jamf Teacher-sovellus. Sen avulla voit hallita, mitä oppilaasi voivat iPadeilla tehdä. Klikataan sovellus auki ja valitaan luokka. Koululle on todennäköisesti luotu yksi luokka, jota kaikki opettajat käyttävät. Klikataan sitä. Täältä näet kaikki iPadit, jotka tähän luokkaan kuuluu. Täältä näet, mitä kaikkea voit täällä Jamf Teacherissa tehdä. Tässä ensimmäisessä voit määrittää nettisivun, jota oppilaat voivat käyttää. Tällöin he eivät pääse surffaamaan millekään muulle nettisivulle. Tässä seuraavassa palkissa pystyt määrittämään kaikki ne sovellukset, joita haluat, että oppilas käyttää. Voit valita yhden tai useampia. Ja tässä alimmassa palkissa voit vielä määrittää tiettyjä rajoitteita, esimerkiksi ottaa kameran pois käytöstä, mikäli niin haluat. Jos otat vaikka kameran pois käytöstä, kaikki muut sovellukset toimivat normaalisti. Jos määrität, että padissa toimii vain yksi tai kaksi sovellusta, silloin myöskään kamera ei toimi, ellet ole erikseen antanut sille lupaa toimia. Käydään ihan ensimmäisenä määrittämässä vaikka 2 sovellusta, jota haluat, että oppilaasi käyttävät. Oletuksena on, että nämä määritykset tulevat kaikille oppilaille, mutta voit myös valita vain tiettyjä padejä, joille haluat tämän sovelluksen tai rajoitukset määrittää. Minä valitsen nyt vain yhdelle padille ja valitsen nyt iPad oppilas 15. Klikkaan sitä. Sen jälkeen menen valitsemaan niitä appeja, joita haluan, että oppilaani käyttää. Klikkaan kohdasta Allowed Apps ja plussaa. Määritän tässä, kuinka kauan aikaa haluan, että tämä rajoitus on päällä. Määritetään se nyt vaikka 1 tunniksi. Ja nyt lähdetään etsimään niitä sovelluksia. Valitaan esimerkiksi Keynote, klikataan plussaa ja määritään vielä joku toinenkin sovellus. Otetaan sinne vaikka Pages ja klikataan plussaa. Nyt klikkaan kohtaa Apply. Nyt näen, että tämä määritys on käynnissä ja 1/1 laitteista on kunnossa. Nyt voidaan mennä katsomaan oppilasnäkymään. Olen nyt oppilasnäkymässä ja kuten huomaatte, täällä on käytössä vain Keynote ja Pages sekä alhaalla näkyy vielä asetukset. Jos yritän painaa kotinäppäintä, mitään ei tapahdu. Voin yrittää etsiä jotain sovellusta, esimerkiksi Clipsiä, mutta mitään ei silti tapahdu. Voin aina aukaista täältä tämän Student-sovelluksen, eli Jamf School Studentin, ja klikata sitä, sillä jos minulla olisi esimerkiksi asiaa opettajalle ja tarvitsisin apua, huomaatte täällä vasemmalla lukee Raise Hand ja iPad opettaja 01. Mikäli klikkaan sitä, tämä kone kysyy, haluatko pyytää apua opettajalta, valitsen kohdan Yes. Ja nyt pyyntö on lähetetty opettajalle. Ja kun katsomme opettajanäkymää, niin huomaatte täällä, että iPad oppilas 15 nosti kädensä ylös. Sen jälkeen voin käydä auttamassa oppilasta. Mikäli haluan ottaa nämä rajoitteet pois päältä, voin klikata täältä miinusnappia tai sitten valita täältä ylhäältä 3 pistettä ja vielä valita Clear All Limitations. Ja nyt jos katsomme oppilaspädiä, niin näemme, että kaikki appit on palanneet tänne. Jos haluaisin päättää, että oppilaat eivät voi käyttää esimerkiksi kameraa, voisin mennä tähän kohtaan Restrictions ja painaa plussaa. Valitsen täältä ne toiminnallisuudet, joita en halua oppilaiden käyttävän. Valitsen ensiksi ajan, laitetaan täältä vaikka minuutti. Ja sen jälkeen klikataan täältä kameraa, niin nyt jos katsotte oppilasnäkymää,
kun menemme oppilasnäkymään ja klikataan täältä vielä Apply, niin huomaatte, että kamera hävisi juuri näkyvistä. Laitetaan seuraavaksi rajoitus tietylle nettisivulle, jota haluamme, että oppilaat käyttävät. iPadilla kannattaa käyttää aina Safari-selainta. Mennään kohtaan Allowed Websites, klikataan plussaa ja valitaan nettisivu, jota haluamme oppilaiden käyttävän. Klikataan täältä plussaa Add Website ja kirjoitetaan tänne nettisivu ja otetaan nyt vaikka helsinginsanomat.fi ja klikataan OK ja laitetaan täältä vielä Apply ja kun katsomme oppilasnäkymää ja klikkaamme Safaria ja yritetään mennä vaikka nettisivulle Yle. En pääse, mutta jos yritän päästä Helsingin Sanomiin, pääsen sinne. Käydään taas ottamassa rajoitteet pois päältä 3 pisteen takaa ja Clear all limitations. Mikäli oppilaasi ovat tekemässä jossain muualla luokassa töitä tai muualla koulussa ja haluat, että oppilaat tulevat takaisin, sinä voit helposti pyytää heidät takaisin tästä Hands Clap-kohdasta, joka löytyy täältä oikeasta ylhäältä. Klikataan sieltä, määritetään se aika, kuinka kauan aikaa haluat, että viesti näkyy. Kirjoitetaan tänne viesti. Se voisi olla vaikka, että tule takaisin luokkaan tai takaisin luokkaan vaan. Ja huutomerkki. Klikataan Apply. Kun se on valmis, klikataan täältä vielä Done. Ja nyt, kuten huomaatte, oppilasnäkymästä oppilaan iPad sulkeutuu ja sinne tulee viesti takaisin luokkaan. Haluat lähteä luokasta, klikkaat vielä täältä Leave Class, jolloin kone kysyy, että haluatko jättää mahdolliset rajoitteet päälle vai poistaa kaikki rajoitteet, niin silloin kannattaa valita aina tämä Clear Restrictions and Leave ja pääset takaisin tähän näkymään. Näin helppoa on siis Jamf Teacherilla oppilaslaitteiden hallitseminen.